nyt voit sulkea silmäsi. Hengitä rauhallisesti nenän kautta. Saatat kuulla hengityksesi äänen. Ääni on pehmeä, niin pehmeä, että kädetkin pehmenevät. Jalat pehmenevät ja sydän pehmenee. Kuvittele, että olet pehmeällä pilvellä, joka keinuttelee sinua hiljaa taivaalla. Pilvi on juuri sinun kokoinen, täydellinen sinulle. Se kannattelee sinua lempeästi ja tunnet olosi turvalliseksi ja kevyeksi. Pilven ympärillä loistaa pieniä tähtiä. Ne tuikkivat sinulle ja kuiskivat. Olet tärkeä. Olet rakastettu. Olet täydellinen juuri sellaisena kuin olet. Otat syvän hengityksen ja annat itsellesi luvan levätä. Kuu katsoo sinua lempeästi ja sanoo, olet rohkea, olet ainutlaatuinen, olet täynnä hyvää. Kuu lähettää sinun sydämeesi kauniin valon säteen, joka on täynnä lämmintä rohkeuden ja ilon voimaa. Valon säde jää sydämeesi hohtamaan niin, että voit tuntea sen aina, kun tarvitset rohkeutta. Sinä pystyt ihan mihin vain, kun kuuntelet sydäntäsi. Sinä luotat itseesi ja maailmakin luottaa sinuun. Sinä rakastat elämää ja kaikki elämä rakastaa sinua. Pilvi keinuttaa, tuudittaa sinua hiljaa ja tunnet, kuinka uni alkaa tulla. Kaikki on hyvin. Sinä olet turvassa. Sinä olet rakastettu. Sinä olet valo. Hyvää yötä.